numero 8, aitajuoksu. Ja sitten on vuorossa aitajuoksu ja Essi, noille jaloille sen pitää olla helppoa, kun ei tarvitse kun kävelee yli. Ja aikaa 15 sekuntia. Ja 15 sekuntia aika alkaa, Essin aika alkaa nyt. Joo, töminä on ainakin hyvä, töminä on hyvä. Ja yksi aita ja kaksi aitaa ja kolme aitaa ja neljä aitaa ja viisi aitaa ja kuusi aitaa. Nyt. Kuusi aita ja kuusi. Hieno tulos kerta kaikkiaan. Ja VP, nyt sulla on tekemistä. Nyt on tekemistä, aika alkaa. Nyt! Tuleeko kuutta? Yksi. Ja. Ai, hermot meni. Ja toinen aita ja kolmas aita ja neljäs aita ja neljä aitaa. Ei tullut. No tarkistetaan kuvanauhalta se. Mutta voitto ei kuitenkaan vaikuta missään tapauksessa. Ja sitten yllätysvoittajamme Leena. Aika alkaa nyt. Nyt on yllätyshäviäjä Leena siinä kyllä vauhdissa. Yksi aita ja toinen aita ja kolmas. Hyvä. Ja neljäs. Ja ai. Neljäs. Ja siihen se aika menee kuule. Ja viides aita. Ja viisi aitaa. Ja nyt on enää Antilla mahdollisuus. Lyödä se kuusi aitaa, mikä oli valmiina. Nyt on hyvä tyyli, tehokas vetävä tyyli, yksi aita ja toinen ja kolmas. Ja tuleeko vielä? Ja sinne se lässähti. Ja ei. Ja neljä. Hyvä, onnitelkaa Essiä. Hän on nimittäin voittanut tämän lajin ylivoimaisesti.